No kyllä se on niin kuin tämmöinen suomalainen sisu, että kyllä se niin kuin siitä lähti, että niin kuin täältä pesee ja linkoo, jos vaan niin kuin tarvitaan. Tämmöinen into tehdä uutta ja oppia uutta ja sitä menestyksen nälkää. On vaadittu niin kuin uskallusta tarttua semmoiseen, mitä ei ole vielä ikinä tehty aikaisemmin. Nimenomaan sitä luovaa hulluutta ja sitä, että uskalletaan koittaa, vaikka ei olla varmoja, että toimiiko. Tehdään tolokusti. No, ollaan siinä tekemisessä. On sitä tekemisen meininkiä. Solekko tehdä means just do it and we can do it together. Mä muistan ihan pienestä asti, kun on Nokiasta puhuttiin, niin on ollut ylä- ja alamäkeä, mutta just se, että kehitystä on tapahtunut, kasvua paljon. Pystyy ylpeästi sanoa sen, että olen Nokialla töissä. We care about people, we care about technology, and we like to mix those things up. Meillä on niin paljon pimeätä täällä koko vuoden aikana, että siinä aikana ehtii miettiä aika paljon näitä insinöörijuttuja ja kehittää monenlaisia uusia innovaatioita. To be honest, I started loving the snow. It is a bit harsh, but then it also teaches me resilience. Meillä on high-techia ja meillä on porot ja hillat ja kaikki nämä ihan yhdessä paketissa. It's a tech hub. Silicon Valley of 5G. Mä haluaisin sanoa nuorille, että uskoo vaan jotenkin rohkeasti siihen omaan ideaan, vähän hullultakin tuntuvaan. Olkaa rohkeita ja todistakaa se, että mahdoton on mahdollista, aivan kuten aikaisemmatkin sukupolvet on se tehneet, niin täällä Oulussa kuin koko Nokia. On myös kivaa se töiden teko. Se on kivaa. No varmaan, että vois teleportata. Mä haluaisin tehdä jotain sellaista, joka muuttaisi maailmaa paremmaksi. You just take it forward and it will grow.